pitää kainalot kuivina ja raikkaina koko pitkän päivän. Nyt myrkyt pois. Mukavat ruutupaikat. Nyt. Seppälästä. Oh, hello, and welcome to my home. This is my window, and this is my street. This is my table. These are my shoes. This is my street. These are my six wives. And this is my six. Tieto on voimaa. L'Oreal uutuus. Ruustaat. Täyteläiset huulet. Ruustaat. Tietävät ja runsaat välit. Viestimenät huulet. Upeat ilmenät. Ruustaat. Tartu voimaa. L'Oreal huuliväri. Ruustaat. L'Oreal, koska olen sen arvoinen. Äiti! Nyt täällä tuoksuu kukilta koko päivän. Odota ainapa kukkasi minulle. Niin autamme niitä tuoksumaan kauemmin. Uusi Ajax Pettyfleur. Kolme tehokasta puhdistusainetta, jotka antavat kodillisin miellyttävän kukkien tuoksun. Ajax Pettyfleur. Tehokas ja nopea puhdistusaine, jonka tuoksu kestää. Kukat tuoksuvat vieläkin. Ajax. Puhdasta niin kuin minä haluan. Etsivä löytää. Syysmuodin Anttilasta. Miesten irtopakki 399. Mokkatakki 499. Naisten jatku harmaa tai ruumi 399. Housut 199. Mutta vain Anttilasta. Kuntalainen Harjavallan kaupunki tarjoaa työtä ja toimeentuloa. Harjavallassa on runsaasti valtakunnallisesti merkittäviä yrityksiä. Valtaosa harjavaltalaisista asuu tasokkaasti omakotitaloissa. Uudet upeat asuntoalueet nyt myynnissä. Tule asumaan ja elämään mukavien ihmisten Harjavaltaan. Onnellinen olotila. I like cafe. Reda 42. Perheen päivittäiseen yhteydenpitoon käy City-puhelin vallan mainio. Tule ja hae oma City-puhelimesi HPY:n myymälässä. Miinivirran rekoilla tavaraa ympäri maailman. Puuskelikalusteet valmistetaan Harjavallassa. Kemiran lannoitteilla piha kukoistamaan.